Oi! Vähän aikaa jännitti aika paljon. Moikka, saako sua häiritä kesken kisan? Saako sua häiritä kesken kisan? Joo, joo. No miten sun kisa lähtenyt kulkemaan? No mä tiin möille, niin kuin sulalla veteen. Millä tää kisamäki tuntuu? Kyllä, no aika hyvä, että ei olisi uskoa, että näin hyvää tulee täällä kesäkuussa. Tosi hyvä. Jees, mahtavaa. Onko kaikki kortit käytetty vai onko vielä joku takapakissa sellainen, millä sä isket ja voitat koko skaban? Totta kai se S aina pitää olla hihaa. Jees, sitä odotellessa. Yes. No niin, kiitoksia. Kiitoksia.